tehtävät, jotka olette tulleet tänne muuttamaan tämän entisen Ellalan polun nimen. Ja tästä on ollut todella keskustelua, tästä nimenmuutoksesta. Asia on käynyt korkeimmassa hallinto-oikeudessakin, joten nyt tämän entisen Ellalan polun nimeksi tulee Ensio Seppäsen polku. Niin, anteeksi, se on kuja. Tämä on vähän iso. Korkeimmassa hallinto-oikeudessa mahdollista. Tästä on ollut keskustelua, että tämän polun nimeksi tulisi Enskan kuja taikka polku. Mutta kun se Enska ei kuulemma ole kaikille sanonut mitään, vaan on haluttu, että tästä nyt tulee Ensio Seppäsen kuja. Se sanoo jotakin, koska Ensio on ainoa professori, taiteilija, professori, kemisti. Ohjelma, miten jatkuu? Annetaan nyt kättä Ensiolle, onneksi olo. Kiitos. Muistuttaa kyllä. Eikö se ole sinun syntymäpaikka tuolta? No, tuossa on niin tuo talo heti jälkeen, mutta se on purettu pois. Samoin niin kuin Ellalan rakennuksia on purettu ihan perustuksia, niin sitten ei ole enää jää siellä. Minä tämän nämä talona miehenä, niin tuota, että sitten tuo nimi on niin paljon kaupungin talolla, että kunniakkaa, että se vie niin kuin minua. Töitteni kautta, kun ette sukupuolta. Mutta haluan edio sen, että olen sydämellisesti oman ja perheen puolesta lakiakin jo liikuttunut. Näin on Ensio Seppänen. Suomi on ollut kauppuudahan. Minä vielä lähemmin kirjoitan sitten tästä kadusta, mitä se on minulle lapsuudesta asti. Siinä minä kerron sitten, että niin, minkälainen on tämä katu mulle ja miten se on merkitty. Ja tälle lähialueella, jossa lapsuuteni on vietty. Nämä oli niittyjä ja peltoja tässä kaikki. Ja tämä alako 30 metriä pitemmältä tämä katu. Ja ainoa yhdystie Ellalan kartanoon silloin oli, niin tuolta tuli kuja ja jatkui tässä. Silloin ei ollut, kun minäkin olen lapsena ollut, niin ei ollut vielä tätä Pajusaaren tietäkään. Se on saatu lomukin paljon lehtokaluja. Tämä oli niittyjä ja hyvin kaunis tämä kuja, joka nyt on vuosien mittaan niin oikeastaan sanonut niin raiskattu, mutta toivottavasti niin, että nämä joskus vielä niin uusia puita tulisi tuohon näiden olevan kaupunkiin. Että tämä sanotaan tuota aluetta Ellalan puistoksi, niin on hienoa, että niin tämä katu vielä niin tulisi entiseen kuntoon. Voitte kuvitella, miten kaunis se oli ennen vanhaan, kun se oli niin kuin holvikaari, kun oli nämä lehdet ja puut oli täynnä lehtiä. Ja sitten talavella niin kun oli puunassa ja lumikaunet. Niin se on jäänyt henkilökohtaisesti ainakin minulle niin ihan sydämeen, miten arvokas ja kaunis tämä tie on ollut. Ja siinä mielessä minä olen sydämellisesti kiitollinen, että minä olen saanut tälle oman nimen vielä näin kauniille kadulle. Kiitoksia kaikille osallistujille, jotka ovat tähän asiaan vaikuttaneet. Ja teille hyvät ystävät, jotka olette tulleet kunnioittamaan nyt tämän kadun tuota viikkoa. Kotona tarjotaan kahvit, ei ole mitään väkeviä eikä muita, mutta niin kahvit on, jonka minä olen luvannut silloin aikoinaan se, että niin sen on saanut tarjolla teille. Ei ole musiikkia, tulee kyllä olemaan sitten ja tosiaan niin sanoo kahvit. Mutta te voitte keskustella, että tämmöinen porukka, kun tuonne työntyy, niin kaikille ei ole istumia, mutta hakekaa omat ystävänne ja jutelkaa vielä vapaasti ja katelkaa. Ja ihmetelkää sitten, että on
onko tämä oli juhlimisen aika. Kiitoksia. No niin, Enska. Kun olet oman kadun saanut, nimikkokadun, niin tässä naapurina haluamme muistuttaa, että oma katu merkitsee tietysti myöskin vähän velvollisuuksia. Se mitä se on sen parempi kuin tämmöinen kotitekoinen aito kemiläinen luuta. Jos se tuisikin kadulla, niin pihalla sitten. Onnea meidän kiitos. Lankisen perheen kiitos. Puolesta. Tämä on symbolisesti todella hieno. Voidaan nämä joskus kirjoittaa tänne semmoiset kalastelut. Kyllä, näitä yhdessä on jotain. Ne ottaa omat luulut. Mä kyllä rasitsin jo oikein noin fyysisesti mua aika paljon. Kiitos. Täällä vielä on...